Ortil saako jalan vapaksi, saa lähteä ampumaan ja maali! Se puede meter el primero. El remate, casi Calderón, la primera penal. No, va a ser tiro de esquina, estaba adelantado Clayton Donaldson. Ahora o nunca para Jamaica. Por arriba, gana el cabezazo, primero mete la mano. José Calderón estuvo a punto de conseguir el primero. Dever Orgil. Hyvä katko IFK:lla siellä keskialueella. Orgilille kompuroi. Virtanen pystyyn. Jame pääsee kuitenkin katkoon. Nyt haetaan sitten Forssellia. Forssell ei kunnolla pääse. Ja vapaa potku siis Ropsille. Ja nyt on sitten pitkä pelote Markkanen myöskin siellä maaliedustilanteessa mukana. Näin tuo vapaa potku lähtee ja Virtanen torjuu. Vaihto Mäkinen kuitenkin katkaisee. Duah, joka tietysti mielellään haluaisi olla tuolla hyökkäämässä. Pelaa palloa eteenpäin ja Orgil sen siellä sitten loppujen lopuksi ottaa ja pitää vieläkin palloa itselleen. Forssell kulkettaa pallon itselleen. Duah tulee vauhdilla. Forssell pitkää kärkeen ja siitä pääsee jälleen vetämään Orgil, mutta siellä on mies maaginen vastassa kyllä tällä hetkellä. Orgil jälleen tuollainen saksipotku taaksepäin ja näin lähtee Asis täyttä vauhtia sinne tulemaan, lähtee laukomaan ja CP. Täydet 3 pistettä matkaavat Marianhaminaan. Samalla kun Orgilille vapautuu uusi tekopaikka, hän kiertää Hilanderia ja tuleeko siitä? Siitä tulee ratkaisu. 3-1. Niin ylös on nostanut Ilves tuon linjansa, että Laamaan siitä vielä keskelle. Näin juoksupalloa Orgilille. Orgil vauhdissa, täydessä vauhdissa. Riittää hyvin tuo pallo pelaa taaksepäin, mutta ei onnistu. Siinä pääsee lahtalaispuolustus sen verran värin. Semmoinen litsahtamisen oloinen ja siihen se jää vähän vajaaksi ja näin pääsee IFK nyt sitten tämän tilanteen purkamaan. Ja nyt tullaan sitten oi. Siellä vedetään sitten jalkaa alta ja kelta. Puolustuslinja tutulla tavalla, nyt viimeotteluiden tavalla, eli Filip Badalmantilla, Christian Kojola, Jani Lyski ja siellä on sitten pallo seuraavaan kerran maalissa. Nyt tulee maaleja oikein liukoin. Forssell vähän tulee Koiville siinä, mutta siis pystyy pistämään pallon Orgil alueelle, kääntää sinne maalin edustalle ja siellä on 3-1, Dever Orgil. Lyski puolen vaihtoa. Span jatkaa eteenpäin ja nyt on siellä sitten Orgililla paikka ja lata! Oi mikä veto ja Orgil vie uudestaan IFK Maarianhamnin johtoon. Kautta. Ja nyt saadaan hieman vauhtia tähän hyökkäykseen. Span, hyvä syöttö taaksepäin ja siellä on syntyä taas todella paikka. Span pitää osumatta oikein kunnolla palloon. Lassas. Nyt tulee kiire tällä kertaa Tuomas Aholle. Ja hän menettääkin pallon ja nyt IFK Kari siinä laittaa pelin käyntiin ja me lähdemme katsomaan seuraavaksi IFK:n kokoonpanoa, joka on hyvin tuttu. Ja nyt avautuu saman tien heti kärkeen sitten IFK:lle paikka. Orgil kuitenkin kompuroi ja menettää paikan. Sitten lähtee vielä yksi laukaus ja siitä menee ensimmäinen maali vain jälleen kerran muutaman Henkosen ennen kuin mennään. Ja sitten Orgille ja Paitsio huuto kuuluu täällä, mutta ei ole Paitsio, vaan Orgil jälleen tulee sinne maaleukolle jo hokee. Tällä kertaa Sinia. Tilanne jatkuu. Span taaksepäin. Clemente vastassa tutkaveria. Ja lahtalaisten oma Totti pallon kanssa vetopaikkoihin. Ensimmäinen kosketus palloon ja mies on murtautua paikkaan. Saman tien sitten kuitenkin Dever Orgil. Mies on yksineen 4 lahtalaisen vastasta. Tästähän ei voi tulla mitään, vai tuleeko? Tajuukaverit
on tällä hetkellä sarjataulukossa 5. kun IFK Maarianhamina jälleen hyvännäköisellä hyökkäyksellä. Orgil, hyvä pysäydys, siinä pääsee antamaan taaksepäin, mutta on sen verran vaikea, että sinne ei pääse. Ja hieman otetaan Sidiltä myöskin tuossa viimeistelemään Papagardiello, joka on 193 senttiä pituutta löytyy, 26 vuotta kokenut pelimies ja hyvä sellainen, ei mitään. Ja kulmapotku sitten tästä. Laitaa myöten Orgil. Orgil saa vähän lahjaksi tuon pallon tuossa keskialueella. Pystyy se vielä taistelemaan, se vetää sinne ja kaadetaan. Ja nyt tulee sitten vapaa potku. Ja Orgil näyttää siellä jo Munukalle, että Asisille. Asis hakee, mutta ei pääse laukomaan. Ja jälleen purkaa sitten Kups hyvin tätä tilannetta. Ja keskialueella kompuroidaan, mutta ei vapaa potkun arvoisesti ainakaan tässä tilanteessa. Sieltä lähtee kääntää Ekadi laukoon ja nyt näytti kovasti siltä, ainakin joidenkin mielestä, että olisi osannut käteen, en tiedä. Kojola puskee ja oho, sinne menee. Näistä joku pitäisi ehdottomasti onnistua tekemään maali, jos meinaa tuon avauspaikkansa säilyttää. Sekä muistavasti tulee Never Orgil ja laukoo vasemmalla jalalla pallon korjaa nyt pallossa Mantilla Tammille, että äsken keskustassa hakemassa palloa. Pelataan pystyyn Orgil vastaan Hämäläinen. Orgil kappaa Hämäläisen, tulee kuitenkin pallon kanssa ulos tilanteesta. Asis ja sijoittaa. Mutta pallo saadaan puolittain omilleen. Nyt tulee sitten hyvän näköinen vastahyökkäys. Orgil ei saa kuitenkaan palloa kunnolla haltuunsa. Edelleen Orgil kääntää ja laukoo, mutta Johansson pystyy tuon vedon torjumaan ja näin. Edelleen mennään eteenpäin. Ensimmäinen puoliaikakin jo puolivälissä ylittäneenä, kun laitetaan Assisin keskityspallo sinne maaliedustajalle. Sitten tulee sakset ja siellä on ottelun avausmaali, näin tee IFK Maari. Ja IFK Maarianhaminin rajaheitto Mantilla pystyyn Assis pudottaa siitä hyvin paikkaan ja sitten lähtee laukaus. Hyvä veto tulee siitä loppujen lopuksi Orgililta, mutta Johansson pystyy tuona tulemaan oikeaa laitaa. Syöttö ei ole mikään hirveän hyvä, mutta hienosti Orgil taistelee sen joukkueelleen. Orgil edelleen pallon kanssa. Orgil pitää. Lähtee ampumaan pois IFK:sta. Pitkä avaus. Orgil pudottaa. Sitten Span. Span saa kimppunsa Odun, yrittää pelata Orgille. Orgil saakin pallon boxissa. Aapo Halme vastaan Orgil pelaa pallon keskelle. Nyt on paikka. Orgil sitten uudelleen Medo. Aapo Halme. Rexepi tarjoilee Cruyff-käännöksiä paikalla olevan pallon. Ja Malolo takaisin Halmeelle. Asis. Viitalan pitkä avaus. Ensimmäisen pallon päässä Span, sen jälkeen Asis, Orgil ampuu, Asis on huonon tatsin toiseen päähän. Siinä mutta tekee sen väärin otteen ja vapaa potku Sidin pystypallo ja onpa taidokas mukaanotto ja sitten ei siinä mitään rikettä ollut, mutta olipa kyllä upea tuo Never Orgil. Mantilan avauksella haetaan Orgilia. Orgil vastaan Halme. Orgil saa pidettyä pallon kentällä. Edelleen Orgil. Span. Cruzin avaus suoraan Malololle. Jälkeen alholta Sidille. Sid pistää pystyyn, nyt on menossa siellä Never Orgil. Orgil ohittaa, Orgil tulee boksiin. Siellä on myös Asis. Orgil edelleen ampuu suoraan päin nuorta toppari Aapo Halmetta. Hienosti tulee Orgil vastaan. Kaivaa pelivälinen vierasjoukkueelle, kunnes sitten IFK. Pitkä pallo Orgil. Orgil taistelee Rexepin kanssa ja hienosti taisteleekin pallon IFK:lle. Orgil. Span. Mitä tekee jenkkipelaaja? Kovaa taistelua kulmassa. Ja Halme. Jälleen nuorukainen selvittää ensimmäisen tilanteen. Jälkimmäisessä
Mallon syöttö alaspäin, nyt on Orgil kaksin kamppailussa. Reksepin kanssa Orgil jää makaamaan kenttä. Kuitenkin pystyyn, eli ei mitään vakavampaa. Tässä vielä tilanne uudestaan. Reksepin vastaan Orgil. Orgilin päästä pallo yli rajan ja klub. Petrovic nostaa kohti Orgilia. Orgil on boksissa. Edelleen Orgil pallon kanssa. Lähtee tanssiin Reksepin kerran. Syöttää sitten Ibrahimille. Ibrahim vastaan jalastoon. Ibrahim keskittää Orgil. Mikko Alakare siellä jaksaa hymyillä näköjään laidalla, vaikka vettä vihmoo. Siinä on oikea asenne myöskin avustavalla erotuomarilla tässä pelissä, kun tulee paikka. Ja pallo maaliin! Pallo maaliin! IFK Mariehamn, Aavo Sekali pääsee laukomaan ja 3-0 tauluun. Nyt alkaa Virtaselle hyvin tyypillistä. Jopa edellisellä Rob Spestillä, vaikka joukkue oli toiseksi viimeinen liigassa, niin he päästivät myös toiseksi vähiten maaleja. Da Cruz. Sitten Orgil saako jalan vapaaksi, saa lähteä ampumaan ja maali! Nyman pystyy jatkamaan Nabojun syötön Tamburalle, sen Solomon Dua. Tambura. Belica ja nyt Belica hukkaa pallon Orgille. Orgil on läpi ja lähtee ampumaan ja maali! Voittamalla ja tietysti sitten ensimmäistä kertaa SJK:n historian, parin vuoden yhteisen historian aikana nimenomaan Seinäjoella. Ja nyt tulee sitten, tästä tulee vastaus ja siellä se on. Ja Dever Orgil siitä upeat voltit perään ja lukemat täällä. Ei tässä, ymmärsi varmaan hyvin tuo suomenkielisen, ei enää huudon. Ehkä se on oppinut tuossa matkan varrella joka tapauksessa. Nyt on IFK:lla paikka ja pallo tolppaan ja siitä maali! Dever Orgil tekee maalin. 53. minuutti lähtee juuri ottelussa käyntiin, kun Tammilehto antamaan. Näin lähtee, kaartaa, puskupaikka tulee ja silloin pelastaa jatkopaikka. Ja siellä on Dever Orgil maalin tekijänä ja IFK Mariehamn siirtyy ottelussa 1. Hiilikuitumaskilla operoiva Hynynen lähettää pallon eteenpäin. Jen suojaa hyvin, mutta samalta siellä kyllä kopisee jaloille. Jengapalloa tulee sinne vaarallisesti, se ohittaa Ilves puolustuksen ja siinä on voittomaali. Nyt kyllä hölmöilee Ilves puolustus ja mahtavat voltit sinne perään, kun aivan loistavasti siinä vapautuu tilanteeseen millään. Roiskimiseksi menee nyt tämä Ilveksen takaa-ajo. Ja kyllä se niin taitaa olla, että täydet 3 pistettä matkaavat Maarianhaminaan. Samalla kun Orgilille vapautuu uusi tekopaikka, hän kiertää Hilanderia ja tuleeko siitä? Siitä tulee ratkaisu. 3-1. Niin ylös on nostanut Ilves tuon linjansa, että Dever Orgilille vapautuu jälleen tekotila ja aika lailla Eli IFK:lla maalissa tänään Otso Virtanen, sen jälkeen puolustuslinja tutulla tavalla, nyt viime otteluiden tavalla, eli Filip Spadalmantilla, Christian Kojola, Jani Lyski ja siellä on sitten pallo seuraavaan kerran maalissa. Nyt tulee maaleja oikein liukohiinaana, 3. minuutti käynnissä ja ei tässä ole meikäläinen Lehtinen tietenkään joukkuetta varmastikaan tyydytä, se on itsestään selvä asia. Lyski puolen vaihtoa. Span jatkaa eteenpäin ja nyt on siellä sitten Orgililla paikka ja lata! Oi mikä veto ja Orgil vie uudestaan IFK Maarihamnin johtoon 4-3 taululla ja Dever Orgil pääsee siitä välistä vetämään. Pallo pomppii, mutta ei se saa olla syy. Maalivahti on jo pois edestä ja silti ei edes osu kohti maalia. Näistä joku pitäisi ehdottomasti onnistua tekemään maali, jos meinaa ton avauspaikkansa säilyttää. Se loistavasti tulee! Tulee Dever Orgil ja laukoo vasemmalla jalalla pallon vasempaan alakulmaan. Orgil pääsee. Kohden sivurajaa Hauhia ja sitten hänen syöttönsä kilpistyy IFK:n puolustuslinjaan. Asis löytää Ekhalin, joka pyörähtää
lahtelaispinseteissä. Sitten pystyavaus ja sieltä tullaan ja tullaankin hyvin. Ja Da Cruz hyökkäyksen kärkenä ja siinä se tulee ensimmäinen maali. Sen tekee Brian Spann. Spann pääsee nousemaan tuohon irtopalloon, kun on nouseva puolustaja. Asti pieleen vakavan loukkaantumisen vuoksi. Mutta nyt mennään tällä vapaa-potkulla joka tapauksessa homma eteenpäin. Ensimmäinen puoliaikakin jo puolivälissä ylittäneenä, kun laitetaan Assisille Assisin keskityspallo sinne maaliennustajalle. Sitten tulee sakset ja siellä on ottelun avausmaali. Näin IFK Maariaham siirtyy 1-0 johtoon Never Orgilis.